Tervetuloa suomiteemaiseen tasapainojumppaan. Welcome to the Finnish-themed balance jumppa. Ensimmäisenä liikkeenä meillä on painon siirtoja. Siirrä painoa rauhallisesti toiselle jalalle samalla kevyesti taivuttaen vartaloa siihen suuntaan, kuin kallistuisit kuuntelemaan metsän huminaa. Palaa keskelle ja siirrä paino toiselle jalalle, kuvitellen, että astut vakaasti suomalaiselle suolle pitkospuilla. Jatka liikettä puolelta toiselle. Anna kehosi liukua pehmeästi ja tunne, kuinka tasapaino ja kehonhallinta vahvistuvat jokaisen painon siirron myötä. Stand firmly with your feet shoulder width apart as if you're by a serene Finnish lake, watching the gentle waves lap against the shore. Slowly shift your weight onto the one foot, lightly leaning your body in that direction, as if you're leaning in to hear the whisper of the forest. Return to center, then shift your way to the other foot, imagining yourself stepping steadily across a wooden boardwalk over a peaceful Finnish bog. Seuraavana teemme varpaille nousuja. Asetu seisomaan ryhdikkäästi aivan kuin olisit keskellä suomalaisen metsän hiljaisuutta. Nouse hitaasti varpaillesi, kuvitellen kurkottavasi kohti korkealla huojuja koivun latvoja tai tähti taivasta Lapin yössä. Pidä hetki ylhäällä. Tunne jalkojesi vahvistuvan kuin vakaa kallio Suomen saaristossa. Laskeudu rauhallisesti alas, antaen kehon rentoutua ja toista liike. Jokaisella nousulla tunnet itsesi vakaaksi ja vahvaksi, aivan kuin olisit osa Suomen luonnon voimaa ja kauneutta. Stand tall and strong as if you're surrounded by the serene silence of a Finnish forest. Slowly rise onto your tiptoes, imagining you're reaching up toward the swaying birch treetops or the starry sky of Lapland night. Seuraavaksi teemme polven nostoja. Nosta vuorotellen polvia kohti rintaa, aivan kuin ottaisit askelia ylöspäin pitkin jyrkkää kalliota Lapin tunturimaisemassa. Tunne, kuinka jalkasi ja keskivartalosi aktivoituvat jokaisessa nostossa, samalla kun kuvittelet itseesi kulkemassa läpi Suomen vaihtelevan luonnon. Jokainen polven nosto tuo sinut lähemmäksi huipulle pääsemistä, vahvistaen kehoa ja antaen tunteen, että mikään haaste ei ole liian suuri. Lift your knees one at a time toward your chest, imagining you're climbing up a steep rocky hill in the Lapland wilderness. Feel your legs and core engage with each lift, while picturing yourself navigating through Finland's beautiful and varied landscapes. Every knee lift brings you closer to the summit. Voit nyt ravistella tässä välissä. Seuraavaksi on yhden jalan seisominen. Asetu tukevasti seisomaan aivan kuin olisit keskellä Suomen rauhallista metsää. Nosta toinen jalka kevyesti ilmaan ja tasapainota itsesi tukijalalle ikään kuin seisit yksinään kalliolla tuulen tuivertaessa ympärilläsi. Pidä ryhti suorana ja tunne kuinka vartalo löytää tasapainon aivan kuin kuusen juuret, jotka pitävät sen vakaana kallion päällä. Stand firmly as if you are surrounded by the peacefulness of a Finnish forest. Gently lift one foot off the ground and balance your supporting leg, imagining you're standing alone on a rocky outcrop with the wind swirling around you. Keep your posture tall and feel your body finding stability like the deep roots of the spruce tree, anchoring it firmly to the rock. Seuraavana puolitandem. Voit ottaa tässä myös tuolista tukea. Asetu seisomaan tukevasti, aivan kuin olisit ihailemassa Tyynen järven pintaa kesäillan valossa. Vie toinen jalka eteen ja toinen taakse, kuten videossa näette. Stand firmly as if you are admiring the calm surface of a Finnish lake on a peaceful summer evening. Place your feet like you see in the video.
Sitten siirrymme koko tandemiin. Asetu seisomaan aivan kuin olisit valmiina vaeltamaan suomalaisessa metsässä ystäväsi kanssa. Vie toinen jalka eteen ja toinen taakse, kuten videolla huomaatte. Stand tall as if you're ready to hike through a Finnish forest with a friend. Step one foot forward and the other foot back, just like in the video. Seuraavana varvaskantakävely. Asetu seisomaan aivan kuin olisit astumassa pitkospuilla syvässä suomalaisessa metsässä. Astu ensin varpaillasi eteenpäin, ikään kuin kulkisit varovasti metsäpolkua pitkin. Tunne, kuinka joka askel vie sinut syvemmälle luontoon. Vaihda sitten liike kantapäille. Tunne, kuinka jalkapohjat aktivoituvat ja tasapaino paranee, aivan kuin Suomen luonto tukee jokaista liikettäsi. Jatka liikkumista vuorotellen varpailla ja kantapäillä ja anna jokaisen askeleen tuoda lisää voimaa ja tasapainoa. Stand tall as if you're stepping on the boardwalks deep in a Finnish forest. Stop by walking on your toes as if you're carefully stepping along a forest path, feeling every step take you deeper into the nature. Lower your heel and step forward again on your toes as if you're walking over soft moss that cushions your steps. Seuraavana kyykky. Asetu jalat hartioiden leveydelle aivan kuin olisit valmiina kyykistymään noutamaan marjoja Suomen metsässä. Laskeudu alas ikään kuin taivuttaisit polvia poimiaksesi mustikoita mättäältä tai puolukoita sammalikon keskeltä. Pidä selkä suorana ja tunne kuinka lihakset aktivoitat aivan kuten vahvat juuret tukevat puuta syvällä metsässä. Stand with your feet shoulder width apart as if you're ready to crouch down and pick berries in a Finnish forest. Lower yourself as if bending your knees to gather blueberries from a mossy patch or lingonberries from the forest floor. Keep your back straight and feel your muscles engage, just like the strong roots that support the tree deep in the woods. Seuraavaksi istujen painon siirrot. Istu tuolille aivan kuin olisit levähtämässä suomalaisella laavulla pitkän metsäretken jälkeen. Aseta jalkasi tukevasti maahan ja siirrä painoa vuorotellen puolelta toiselle ja edes takaisin. Sit comfortably in your chair as if you're taking a break at a Finnish campfire after a long hike in the forest. Place your feet firmly on the ground and shift your weight from one leg to the other as if you're walking through a soft but steady forest path. Kiitos kun olitte meidän kanssa Suomi-teemaisella tasapainojumpalla. Thank you once again. Bye bye.